Joo, tässä koneella ollaan ja sit mä rupesin tossa vähän aika sitten, että tähän tässä touhuilis, niin sitten mä mietin, että jos mä rupesin kuuntelemaan musiikkia, kun mä olin näitä, mitä mä olin hommannut niin kirpparilta, niin sitten mä rupesin kuuntelemaan musiikkia ensimmäisenä mä otin vaan kaksikaiset CD-tä kuuntelin sitten, että kuuntelin tämän Soulstar CD:n ja tässä on 20 kappaletta. Kaikki kuuntelin läpi. Ja sitten mä tein itselle tämän listan tästä, että mikä on niin kuin, mikä olisi niin kuin itteni mielestä hyvä kappale. Ja sitten tässä on tämä lista, että tämä lähtee tällä tässä niin kuin 25 oli tässä, niin mun lista näyttää tällaiselta, että eli 2, 17, 14, 13, 12 ja sitten siitä se lähtee. Eli toi kakkosbiisi oli erittäin loistava tässä. Eli toi kakkosbiisi. Sitten oli muitakin ihan hyviäkin kappaleita. Mitä mä tälle CD:lle antaisin, että ihan loistavat, ihan kuunneltavat kappaleet. Kyllä tätä nyt kuuntelee niin kuin silloin tälle voi kuunnella tätä levyä, että tämä ei ole semmoinen jatkuva CD, että tätä jatkuvasti kuunneltaisiin, mutta silloin tällöin tätä voi kuunnella ihan. Ihan tossa, ettei. Ja sitten mulla oli toinen, minkä mä otin sitten näistä, niin oli tää Donna Summerin CD, jonka mä otin sitten toisena, että mä en vittinyt kaikkia kerralla kuunnella, niin kuuntelin tän levyn sitten läpi tässä, tän Donna Summerin. 14 biisiä. Ihan loistavat kappaleet, kyllä totakin kuuntelee oikein. Kyllä se tulee kans kuunneltua nyt jonkun verran ja sitten mä tein siitäkin tämmösen listan, että mitkä olisi niin kuin miellyttävät kappaleet niin kuin ykkösestä 14, niin miten ne menee, niin ne menee tälläin. Joo, sillain menee sitten kappaleet. Ja tätä mä en kuunnellut vielä kikkaa, enkä tätä kesädänse CD:tä. Että tässä oli 34 hittibiisiä. En ihan viittynyt sitten kokonaan kuunnella tätä sitten, että täytyy jossain vaiheessa sitten kuunnella nää läpi ja tehdä tästäkin pieni arvostelu, että minkälaiset on kappaleet ja mikä olisi niin kuin oma suosikkilista biiseistä, että minkälainen se olisi näistä, että ei tässä sitten muuta, tällaista pientä illanviettoa tässä tietokoneella ja tossa jonkun pari tuntia sitten pelailin tuossa taas mikkipeliä tuossa pari tuntia sitten ja nyt on ollut tässä koneella jonkun aikaa ja vähän aikaa sitten kuuntelin vähän musiikkia ja joo, että ei tässä mitään, että ihan hyviä CD:tä tuli löydyttyä kirpparilta sillain ihan ok on CD:t, mitkä löytyi kirpparilta sitten. Kyllä näitä tulee jonkun verran kuunneltua, mutta ei nämä ole mitään ihan huippuluokkaa, mutta näihin musiikkitunnelmiin. Täältä taas tähän.